Ratlammin säästöpankki tarjoama mediatilaisuus. Hyvinkään Tahko Vimpelin veto toisen kotarikierroksen jälkeen 2-1 Tahkolle. Eka jakso 4-5, toinen 4-5-4-2, kotarit 2-1. Lähdetään liikkeelle. Vimpelin veto ykkös palkittu Veeti Kortehissa. Aikamoinen ilta, liki 3-tuntinen kamppailu, paljon sattuja tapahtui. Varmasti viihdyttävä ilta, minkälainen sun silmä? Joo, kyllä oli tasainen peli, että eka jakso saatiin käännettyä tuossa lopussa, mutta toisella jaksolla ei sitten pystytty ihan saamaan ja kotarit sitten kääntyi kaverille myös. Teillä yksi iso poissaolo tuosta ykköskelvasta, mutta ei tuntunut menoa haittaamaan siellä hyvillä prosenteilla ja Itälä henkilökohtaisesti kolmoskoppainen pallot tarttuu aika hienosti. Miten sä otat meidän peli kiinni ja vielä oma ilta? No joo, ykköskärki onnistui nähtävästi aika hyvin ja itselläkin oli kulki ihan hyvin peli, että ei siinä mitään ihmeellistä. Tästä hyvä ja kyllä. Hyvä, kiitoksia sitten Santtu Patova, Hyvinkään Tahko. Onnittelut voitosta. Tänään taisi olla vähän enemmän kuin 2 sarjapistettä. Iso voitto kaiken kaikkiaan. Joo, kyllä tähän ladattiin paljon ja haluttiin nimenomaan voittaa ja tuoda sitä parhaa tahkoa, että lyödään kunnolla palloa. Se kyllä näkyy tänään. Niin, sitä tehtiin. Minkälainen ilta sun silmä? No, vaikka nyt oli vaan 14-3, tuntui, että oli enemmän. Tuntui, että saatiin hyvin takasta ja juoksuja ja hyviä osumia ja hyviä tarjouksia oli kyllä laidoille koko ajan. No sulla 3 lyötyä ja kotareissa pari kertaa tai ei niitä aika, vaan ratkaisevia juoksua. Minkälainen fiilis itsellä tänään pääsi aika paljon lyömään? Joo, kivahan se on päästä lyömäänkin välillä. Tänään onnistui kyllä hyvin ja yleisö oli hyvin mukana, oli hieno pelata. Niin, otan vielä yleisölle aika makea ilta. Joo, ei kyllä odotettu enää paljon katsojia, se oli hienoa, että tuli. Ehkä se oli se Eeron ennakkovideo, pyysi katsojat, että olisi 13 pelaaja tänään ja kyllä se siellä olikin. Hyvä, kiitoksia. Onko medialla pelaajille kysymyksiä? Kiitetään pelaajia. Yes, kiitos. Kiitos. Jatketaan pelijohtajan kanssa. Jussi Parvi. Yleisöön menevä ilta, minkälainen kokonaisuus sun silmä? No joo, niin kuin sanoit alussa, että sattuu ja tapahtuu kaikenlaista. Varsinkin pelin alussa meillä ulkopelissä annettiin pari läpäriä siinä ja juoksuja ja se saatiin onneksi tiivistymään sitten, että sen jälkeen kyllä Tahko löi tylysti palloa väliin takaisin ja sieltä saivat juoksunsa varmaan melkein kaikki. Ja oma sisäpeli oli nousujohteinen, saatiin väännettyä jaksovoitto siinä ja se on niin tavallaan ihan hyvä peli, mutta sitten yksi arke tuossa pöytäkirjassa kertoo, että minkä me kaaduttiin tänään, että sitä meidän pitää parantaa. Hyvä, kiitoksia Jussi. Sitten kotijoukko Antti Ylisanemäki, onnittelut voitosta. Sama kysymys kuin Santulle, taisi olla enemmän kuin 2 sarjapistettä tänään. No oli ehdottomasti ja tietenkin tästä tuli nopealla aikataululla tuli muutoksia ja vähän lähdettiin tyhjistä taas tätä juttua tekemään ja vähän analysoimaan, että mitä tässä pitäisi tehdä toisin. Niin silleen tosi tyytyväinen, että joukkue otti asiat hyvin vastaan ja jos tämä homma toimii, että kyllä meidän iso tavoite oli se, että tämä analyysi oli näistä aikaisemmista peleistä, että meidän keskipalkki ei ole riittävästi päässyt lyömään. Siihen tehtiin selkeä muutos, otettiin Timo Eteniä jokeriksi ihan vaan sen takia, että mahdollistaa pelaamisen paljon laajemmin ja se nyt toimi ainakin 8 lyöntivuoroa ja mies kyllä mahtavia lyöntiä veti ja siinä sulla on aineksia vähän enempäänkin kyllä, että kyllä silleen toimia. Ja kyllä niinku Santtukin sanoi, että lähdettiin hakemaan sitä vanhaa Tahkon pesäpallon DNAta tässä näin, että minkälaista tää peli on ja se myös, että se saataisiin niinku yleisöön menevään, niin mun mielestä tässä oli hieno vuorovaikutus tänään kyllä joukkueen ja katsomaan välillä. Niin, tosta vois kysyä sultakin lisää, miltä se tuntuu tavallaan tuossa Laikasolla yleisö aika upeasti eli tänään omiensa takana. Joo, aivan ehdottomasti. Yleensä se on kuitenkin semmoinen, että sitä ei niin kenttätasolla tiedosta, niin nyt tuntuu kyllä koko ajan, että oli antoavut ja oli kyllä joukkueella semmoinen tosi määrätietoinen ote, mistä on tosi iloinen kyllä. Yksi muutos siellä. Allu Ikonen ja Santtu Patova tänään paljon löi ja se oli varmaan yksi juttu, mitä tänään haettiin. Joo, he ovat sisäpelin tässä nämä vahvimmat pelaajat ja kyllä se kertoo käytännössä, että kuitenkin 6 vuorossa pystyttiin lyömään juoksuja ja niin kuin Jussikin sanoi, että Veto pelasi
sitten alun jälkeen tosi hyvää ulkopeliä ja tuossa kotarissakin oli tosi kova vaade pystyy juoksuja lyömään, niin sikäli kyllä täytyy olla tyytyväinen. Mutta joo, tää oli ihan... Tästä jäi paljon hyvää, mutta kyllä varmasti on niinku pelissä ja itselläkin tässä vähän parannettavaa vielä. Vähän tuli kyllä jotkut tilanteet vähän nopeasti. Hyvä, kiitoksia. Media, kysymyksiä? Sanois vähän vielä sun ja Koren yhteistyöstä, miten te ehditte ennakoida mitään ja miten te valmistaudutte tähän? Aika lyhyt aika oli. No ei siinä paljon ollut, kun tosissaan silloin kun tämä kysymys tuli, että lähdekö tähän juttuun mukaan, niin mä sanoin, että mun ehto on se, että Kore lähtee siihen kaveriksi ja sitten kun Kore saatiin kaveriksi siihen, niin näin, että tiedän, Kore on kuitenkin silleen, hän pelin tuntee niin hyvin ja pystyy auttamaan tuossa pelin sisällä lyöntiratkaisuissa. Et käytännössä se, että mulla oli se pelin juoksutus ja pyöritys ja tein ennakkotöitä sitten oman sisäpelin eteen ja pelaajat ison kopin ulkopelistä ja Kore on sitten siinä hetkessä eli hyvin. Että mun mielestä siinä on ihan hyvä kombo, mutta kyllä tässä aika kova työmäärä on, että pelejä tulee siihen tahtiin, kun taas pitää opetella uudet joukkueet tässä näin sitten ihan niin kuin parissa päivässä, niin kyllä se tarvii kyllä kaikkia tähän mukaan. Ja sitten pitää vielä pelin jälkeen käydä vaihtaa kyltit ja laskea kassaa, että sekin on vielä kuuluu tähän päivään. Riittää medialla lisää kysymyksiä. Jos ei ole, niin kiitetään, päätetään tähän. Kiitos.